Moi kaikki. Tänään mä olen tuolta luonnosvihosta löytyneen tuommoisen mystisen olennon. Eli käytän pohjana skannattua lyijykynä tuherrusta, joka piirretään loppuun Photoshopissa. Aloitan avaamalla skannatun lyijykynä piirroksen ja säädän kuvan sävyt. Maalausvideo on nopeutettu 30-kertaiseksi. Teen hahmotelmasta läpinäkyvän tason ja hienosäädän hahmon asentoa ja mittasuhteita. Säädän hahmotason peittävyyden 20% ja aloitan ääriviivojen piirtämisen uudelle tasolle. Muokkaan asemointia piirtotyön edetessä ja poistan hahmotelmatasosta ylimääräiset jäljet valintatyökalulla. Ääriviivojen jälkeen täytän hahmon haluamallani värillä ja jätän valinnan aktiiviseksi, jotta varjostukset maalautuvat ainoastaan hahmoon. Tässä vaiheessa yhdistän hahmotelmatason sekä väritasot, jolloin hahmotelman viivat jäävät osaksi kuvaa. Tämä tuo hahmon pintaan vaihtelevuutta ja lisää orgaanisen tuntuisia yksityiskohtia. Etenen seuraavaksi pinnan värien ja sävyjen kanssa. Lisään jo tässä vaiheessa hieman yksityiskohtia hahmon kasvoihin, kuten silmiin. Käytän maalaamisen Photoshopin omaa sivellintä, jonka kovuutta vaihdan 50% ja 100% välillä. Koko ja peittävyys vaihtelevat sitä mukaan, kuinka kovasti piirtokynää painaa. Hahmon sommittelu ja etenkin kasvojen symmetrisyys on hyvä tarkistaa välillä kääntämällä kuvaa ajoittain peilikuvaksi. Samalla kun siistin hahmon ulkoreunat, poistan valintatyökalulla sinne tänne jääneitä hahmotelman rippeitä. Lisään hahmon pintaan yksityiskohtia etenkin kasvojen alueelle. Tällöin vähemmän keskeiset osat eivät kerää ensimmäisen katsojan huomiota.
haluan hahmon pinnasta mielenkiintoisemman, joten lisään siihen halkeamia ja yksityiskohtia. Tässä vaiheessa muodostuu myös alustava idea taustasta. Sijoitan hahmon jonkinlaisen luolan suulle. Hahmon pinta antaa selkeän kuvan valon suunnasta ja sijoittelen varjot sen mukaisesti. Tässä vaiheessa käytän enemmän erilaisia siveltimiä, jotta esimerkiksi taustan louhikkoon saadaan tekstuureja. Lisään kuvan etualalle uusia tasoja, joihin kokeilen erilaisia värien yhdistelmiä. Lopuksi säädän nämä tasot läpi kuultaviksi ja sumennan ne Gauss-suodattimella. Viime silauksena lisään taustan yksityiskohtia eri terävyyksillä, korostaakseni syvyysvaikutelmaa. Muutama yksityiskohta vielä, joilla varmistan, että hahmo ei näytä liian irralliselta taustastaan. Kiitos kun jaksoit katsoa videoni. Kommentoi tai jätä kysymyksesi alla olevaan kommenttiosioon ja klikkaa tilaa-nappia, jotta saat tiedon seuraavista videoistani.